luento, tervetuloa kaikille vieraille. Mä oon Sari Kivistö, täältä tutkijapolkimista ja täällä puheenjohtaja tässä kympin sarjan sessiossa, jossa aiheena on köyhyys. Köyhyys on aina tietysti ajankohtainen yhteiskunnallinen kysymys, siis tämä lähestyy monesta näkökulmasta. Henkinen köyhyys, ei ole aivan tavaton ilmiö. On satiirikon näkökulma tähän teemaan. Mutta kuten meillä on tapana tässä vuosiorassa, niin meillä on aina kirjailija ja tutkija, jotka lähestyy tätä kulloistakin teemaa omasta näkökulmasta. Kirjailijan vieraana meillä on tänään Aki Oulikainen, joka aloittaa. Hänet tunnetaan erityisesti tästä 2012 nälkävuosiromaanista, joka voitti Helsingin Sanomain esikoskirjan palkinnon silloin. Hän on työskennellyt myös toimittajana ja monenlaisissa muissa tehtävissä. Toisena kirjana on sitten Helsingin yliopiston sosiaalipolitiikan professori Heikki Hiilamo. Hän saapuu pikkusen myöhässä, hän tulee ihan kohta. Ja hän tosiaan on tutkinut perhepolitiikkaa ja köyhyyttä. Ja pitemmittä puheitta, me otamme ensin nämä molemmat esitelmät tähän alkuun ja sen jälkeen sitten on aikaa keskustelua ja kysymyksiä. Eli Aki aloittaa köyhyydestä kirjailijan näkökulmasta. Joo, tervetuloa minunkin puolesta. Mä en oikeastaan heti tuli kutsu tänne, niin oikein tiennyt, että mitä mä osaisin kertoa ja kenelle mä kertomaan köyhyydestä, että en ole mikään köyhyyden asiantuntija. Suomalaisen hyvinvointivaltion lapsi, että silleen on aina pidetty huoli, mutta tosiaan tuon esikoisteokseni Nälkävuosi, niin se liippaa kyllä köyhyyttä aika tavallaan lähellyttä. Ja se ei tietenkään ollut hirveän läheinen aihe mulle silloin, kun se keksin. Se tuli mulle mieleen hautausmaalla. Olin Haapajärven hautausmaalla, huomasin semmoisen muistokiven, joka oli pystytetty näillä nälkävuosina 1866-1868 puoleille. Ja silloin mua rupesi mietityttämään sitä kiveä katsellista, keitä nämä ihmiset on olleet, jotka on silloin kuolleet. Kun koitin miettiä niitä, niin mulle tuli vaan mieleen semmoinen kasvoton harmaa kerjäläismassa, että ei sieltä niin osannut ajatella yksilöitä esille, että niitä piti oikein niin pinnistellä, että sai mieleen. Ja sitten ajattelin, että se voisi olla mielenkiintoinen aihe kirjoittaa, että koittaa kirjoittaa jollekin tämmöiselle nälkään kuolleelle ihmiselle sen tarinan, että mitä ei ole tapahtunut. Toisaalta sitten en tosiaan tiennyt kovin paljon, oli sitä tietysti välillä ollut rahat lähissä, mutta varsinaisesta köyhyydestä en tiennyt mitään, saati sitten semmoisesta köyhyydestä, mitä ihmiset silloin on kokeneet. Siinä mä oon aiheessa kiinnosti myös kuvata sitä ristiriitaa, mikä on tämmöinen yhteiskunnan ylätason tai eliitin todellisuuden ja sitten tämmöisen tavallisen köyhällistön sammakoperspektiivin välillä, kuinka erilaiset ne todellisuudet on ja kuinka eri tavalla ne katsoo sitä maailmaa. Esimerkiksi Snellmanin toimijana nälkävuosina on käsittääkseni näin kriittisestikin arvioitu, että oliko ne oikeita, mutta Snellman lähestystä ongelmaa talouden kannalta ja näki tämmöisiä historian pitempiä kaaria miettiessään, mitä siinä pitää tehdä, ja ei välttämättä sitten erottanut niitä tai miettinyt niitä yksittäisiä ihmisiä, että mitä, miten ne vaikuttaa näihin. Tapahtui niitä. No, jotkut on sitä mieltä, että tapahtui niitä, että
näki ehkä silleen, että osa joutuu tavallaan kärsimään, että päästään eteenpäin tavallaan. Mutta sitten toisaalta näillä ihmisillä, jotka kerjuulle lähti ja kärsi siitä, niin ne ei taas pystyneet ajattelemaan semmoisia pidempiä linjoja, vaan se oli se selviäminen mielessä koko ajan. Ja että mitenkä pääsee seuraavaan päivään. Siinä mielessä, että vaikka tuo se silloinen tilanne ei tavallaan tämän päivän Suomessa on ehkä hyvinkin kaukainen nälkäkuolemat ja muut, niin tavallaan se ehkä tämä ihmisten todellisuuksien yhteensovittamattomuus, että toiset ajattelee just tämmöisiä suurempia kokonaisuuksia ja ei välttämättä näe sitä yksittäistä ihmistä. Ne jää tavallaan sitten se köyhyys ja seuraavaksi tuli usein teoreettiseksi pohdinnoiksi, taloudelliseksi tämmöiseksi ongelmaksi. Tosiaan noista vuosista, niin mietin sitten, että mitä mä muistin kouluajoilta niistä 1860-luvulta. Se oli kuitenkin mielenkiintoinen vuosikymmen Suomen historiassa, että Helsingin valtiopäivät aloitti silloin 1863-64. Ja ne oli nämä autonomian ajan toiset valtiopäivät, jotka aloitti tämmöiset säännölliset valtiopäivät Suomessa ja päättäen. 54 vuotta kestäneen valtioyö, joka oli alkanut sitä Porvoon ensimmäisestä valtiopäivästä, eli Suomi alkoi pikkuhiljaa kehittymään niin kansakuntana siinä. Ensimmäinen rautatie avattiin, Suomi sai omaan rahaan ja oli ihan siellä kunnallislakia ja muuta. Että kehitystaito, mutta en muista, että meillä olisi esimerkiksi historian tunnella koulussa kauheasti nälkävuosista puhuttu muuta kuin että semmoiset oli. Kylmää oli ja nälkä oli. Ja päällimmäisenä muistin, että se oli luonnonolosuhteista johtuva katastrofi. Ja viimeinen Euroopassa tämmöinen suurempi väestökatastrofi. Ja tämähän johtui sitten, että katovuosia oli silloin, oli alkanut jo 1850-luvulla. Ja jatkuneet sitten siinä 1860-luvun mittaan. Ja sitten kun tultiin tähän vuosikymmenen jälkipuoliskolle, niin sitten nämä ongelmat konkretisoivat oikein. Tämmöinen Suomi oli silloin tämmöinen maatalousvaltainen yhteiskunta, niin kun esimerkiksi puhutaan suhteellisesta köyhyydestä, niin mä en tiedä, onko semmoinen relevantti sen ajan yhteiskuntaa, niin kun miettii sitä suhteellista köyhyyttä. Että se on enemmän ehkä tämmöinen, näin minä olen käsittänyt, siellä on varmaan tutkijoita, jotka osaa siitä paremmin kertoa, mutta tämmöinen kaupungistumisen ja modernin teollistumisen mukanaan tuoma ongelma silleen ehkä vaatii jollain tavalla, että ollaan rahaa taloudessa mukana, mutta silloin oikeastaan suuri osa kansasta, eli enemmän tai vähemmän, yleensä enemmän rahaa talouden ulkopuolella, että elettiin tavallaan luontaistalouden piirissä. Ja sitten kun nämä katovuodet iski ja ihmisillä ei ollut oikein ollut varaa tai mahdollisuutta hyvin arvolla varautua niihin. Me ollaan sitten, on tämä Maslown tarvehierarkia, jossa pohjalla on nämä perustavimmat fysiologiset tarpeet ja huipulla sitten nämä korkeimmat itse asiassa toteuttamisen tämmöiset tarpeet. Me ollaan ajatellaan, että nämä perustavat tarpeet, eli ruoka, lämpö ja terveys ja turvallisuus, niin ne tarpeet alkaa olla niin kuin mahdottomia toteuttaa. Ja sitten tämä nälkä tietysti ajaa nämä kerjäysrahat liikkeelle. Ja se lähtee sitten niin
ajatus. Niin. Niin tota. Niin kuin tämä ruoka loppui, ihmisillä ei ollut mahdollisuutta sitten toteuttaa näitä ihan perustarpeitaan. Tai ne lähti sitten kerjulle ja lähtivät kiertämään ympäri maata. Siinä tietysti levisi sitten kulkutaudit näiden nälänheikentämien ihmisten mukana. Ja nämä kulkutaudit ilmeisesti oli suurin syy sitten tähän väestömenetykseen. Noin nälkävuosina 1866-1868 niin se väestömenetys Suomessa lasketaan 150 000 hengeksi. Kaikkia kuolleita oli lähes 370 000. Ja yksin silloin pahimpana vuonna 1868 niin oli lähes 138 000, mikä sinä vuonna ei ole 97 000. Tuhannen ihmisen väestön menetyksen, eli syntyvyyden ja kuolleisuuden. Suhteen. Ja se tarkoitti sitä, että väestön lisääntyminen Suomessa tyssäsi kokonaan. Esimerkiksi sellaisia ajanjaksoja, jolloin tuo kuolleisuus on ollut syntyvyyttä suurempi. Sen jälkeisessä historiassa, esimerkiksi sotavuosina, niin ainoastaan sisällissodasta 1918 seuraavana vuonna ja sitten talvisodan aikana vuonna 40 ollut tämmöinen tilanne, että esimerkiksi jatkosodan aikana väkiluku kasvoi kuitenkin joka vuosi. Ja pahiten tämä nälän hätä koetteli Vaasa, Oulu, Kuopion läänä ja Turun ja Porin läänä pohjoisosia, eli satakuntaa. Satakunnassa tuho oli erittäin paha muissa Hämeenkyrössä ja Ikaalisissa ja Kankaanpäässä ja Parkanolta löytyy semmoisia synkkiä lukentseleja, joka neljässä pitäjä asukas kuoli. Ja muutenkin pahemmalla seudulla 20% väestöstä menehtyi. Ja kaikkiaan tuo väestön menetys nälkävuosina oli semmoinen vajaa 10%, mikä näkyy päivänä tarkoittaisi lähes 500 000 suomalaisen menehtymistä nälkää ja tauteen. Ja tietysti syynä noihin katovuosiin oli ensisijassa nuo ilmasto-olosuhteet. Ja se, että ne jatkuu niin pitkään, että vielä 1865 näytti, että tulee hyvä sato pohjoiseenkin, mutta elokuun puolen välissä Hallevyö hävitti nämä aika laajalta alueelta tämän. Viljasadon ja seuraava kesä oli erittäin sateinen ja se pilasi sadon sitten useilta paikkakunnilta. Ja sitten tuo 1867 talvi, niin se oli erittäin ankara jatku pitkään. Ja esimerkiksi Helsingissä keskilämpötila toukokuussa oli normaali 10 asteen sijasta alle 2 astetta. Ja Näsijärvessä ja Kallavedessä jäät lähti vasta kesäkuun puolivälin jälkeen. Sitten elosyyskuussa tuli jo Hallayö, että talvi tuli niin aikaisin, että se eristi myös Suomen muusta Euroopasta, kun meri jäätyi. Eli sitäkään varten tänne ei saatu sitten tätä apua. Sitten kun elinkeinorakenne oli hyvin yksipuolinen, niin eli oltiin oikeastaan maanviljelyksen varassa, niin ihmiset ei sitten saaneet ruokaa. Että tässä mielessä esimerkiksi ihan nuo pohjoisimmat seudut, jossa kadotettiin vuotisia periaatteessa, eikä ollut mahdollista niinkään elää viljataloudessa, niin siellä selvittiin suhteellisesti vähän pienemmillä menetyksillä, koska siellä oli totuttu siihen, että sitä ruokaa pitää hankkia monella eri keinolla. Mutta sitten tässä vähän etelämpänä
näillä viljelysseudulla, niin se oli oikeastaan ainoa. Ehkä ei sitä oikeastaan niin metsästämäänkään kovin helpolla lähetty. Jollain oravapyssyllä oli hankala saada hirveä kaarittua. Ja samoin sitten voisi kuvitella, että se olisi menneet marjaan tai sieneen. Toisaalta nuo hallat ja muut niin tuhosi aika pitkälti marjasatoa ja eihän läntisessä Suomessa oikein osattu sieniä käyttää hyväksi. Sitä ehkä sitten idässä pystyttiin, jos niitä nyt sattuu olemaan siellä. Tietysti sitten köyhyyden kannalta on mielenkiintoista miettiä, että mitä senaatti tai tämä yhteiskunta sitten teki turvata tai lievittääkseen tätä. Tämä yksi ensimmäisistä toimenpiteistä, millä senaatti koetti vuonna 66 vaikuttaa tähän viljan saatavuuteen, oli viinan kotipolton kieltävä laki, mikä itse asiassa käsittääkseni on edelleenkin voimassa. Joku lakimies varmasti kertoo. Talonpojat oli siihen mennessä ansainneet viinan poltolla paremmin kuin myymällä sitä viljaa jauhettavaksi jauhoiksi. Tässä samassa yhteydessä sitten valtiovalta lunasti talonpojilta viinaparvoja pois 800 000 markalla. Ja Veijo Meri kirjoitti tästä, olikohan nyt tämä Huonotiet hyvät hevoset -kirjassa, että siinä oli ajatuksena paitsi, että nämä viinaparvot kerätään pois, ettei nämä talonpojat pääse polttamaan sitä viinaksi, myös se, että niillä olisi sitten rahaa viljan ostoon. Koska tätä hätäapuviljaa, jota sitten maahan oli jonkun verran saatu, niin sitä ei haluttu kuitenkaan lahjoittaa pois, vaan oli ajatuksena, että se ostetaan. Samoin sitten kansaa koitettiin valistaa, muun muassa just tässä sienien käytössä ja polkia jäkäällä leivän teossa. Pettuahan Suomessa syötiin useilla alueilla ihan normaali vuosinakin. Esimerkiksi väärin valmistettuna tämä jäkäläleipä saattoi olla hyvin myrkyllistä. Eikä ne oljetkaan nälkiintuneelle suolistolle ollut ehkä parasta mahdollista ravintoa. Ja Snellmanhan kyllä neuvotteli tästä hätäapuviljan ostosta ja varsinkin siitä, että saisi lainan Suomen valtiolle. Mutta käsittääkseni hän halusi hyvät lainaehdot, ettei mennä ihan ehdoin tahdon mahdottomilla ehdolla ottamaan lainaa. Ja tässä neuvotellessa sitten aikaa kului sen verran, että kun sitä viimein saatiin sitä lainaa, niin sitten ei enää pystytty hankkimaan sitä viljaa Suomeen. Meri oli jäässä jo siinä vaiheessa. Ja Snellmania arvosteltiin siitä hidastelusta ja vaadittiin, että varsinkin niin kuin Helsingin Dagbladet, joka oli liberaalilehti, joka olisi pitänyt tavallaan sitten tämmöistä liberaalia talouspolitiikkaa kannattaa, niin vaatii, että hädänalaisia oli auttava valtion kassasta kaikessa sen laajuudessaan, kun Snellman taas sen voitti korostaa kovasti säästäväisyyttä ja sen, että toivoi, että markkinat hoitaisi tätä. Kun tuohon aikaan tutustuessa, niin luin esimerkiksi Oiva Turpeisen tutkimuksia paljon, niin Turpeinen oli kiinnittänyt huomiota tämmöiseen paradoksiin, että tämä liberaali sanomalehti vaati valtiovaltaa puuttumaan suhdanteiden tasaamiseen sen sijaan, että oli saatu vapaiden markkinoiden ratkaista ongelman. Ja Snellman taas heikililäisenä, niin olisi luullut, että se olisi kannattanut tämmöistä holhoavaa talouspolitiikkaa. Mutta käytännössä tilanne oli sitten toisinpäin. Sitä viljaa siis ei sitten loppujen lopuksi saatu semmoisia merkittäviä määriä Suomeen. Ja en tiedä, olisiko se sitten sen ajan logistiikalla kuinka hyvin sitä olisi pystytty enää sitten jakamaan köyhille. Eli ihmiset lähti sitten kerjäämään ja tätähän koitettiin sitten kovasti estää. Snellman kannusti kovasti tämmöisen köyhäin huoneiden tai tämmöisten työtupien perustamiseen, jossa ihmiset sidottaisiin omalle paikkakunnalle sen sijaan, että ne vaeltelisi pitkin maata. Ja se on tietysti
jollain tapaa ihan viisas ajatus, että ne eivät vailla, mutta sitten nämä työhuoneet ja köyhäintuvat oli myös aika katastrofaalisia paikkoja, koska nämä heikentämät ihmiset, kun ne sullotaan yhteen paikkaan, niin siellä hyvin äkkiä lähti täällä leviämään. Toisaalta sitten vaikka ajatuksena oli, että ihmiset tekisi työtä näissä huoneissa ja sitten sillä tehdään se lantonsa, niin kun ei siellä ollut mitään ruokaa, mitä niille ihmisille olisi jaettu, niin siitä ei sitten ollut suurempaa iloa, että ne oli aika synkkiä paikkoja sitten. Et varsinkin alkuvaiheessa sitten nämä ihmiset, jotka oli kerjuulle lähtenyt selvisi paremmin kuin nämä köyhäistupojen sulotut ihmiset. Tietenkin, että kun tuommoista kerjäläislomat lähtee liikkeelle, niin se ei esimerkiksi yhteisöllisyyttä välttämättä kauheasti lisää, mikä nyt huomaa ehkä nykymaailmassakin. Että ne paikallisyhteisöt kyllä koittaa omistaa, ehkä pitää huolen, mutta sitten kun sitä ei ole oikein itsellekään, niin sitä kääntyy ehkä sisäänpäin nämä yhteisöt. Myöhemmin on kuullut sitten, kun on käynyt lukijatapaamisella, niin ihmiset on kertoneet, että esimerkiksi Vimpelissä pitäjän rajalle laitettiin vartijoita, jotka käännytti näitä kerjäläisiä pois, eivätkä päästäneet niitä ollenkaan kuntaan. Mutta nyt varmaan olisi aika antaa Heikille. Miksi vaikka muualle, voiko sä istua tuossa vaikka reimassa? Tai itse asiassa Heikki voi tulla. Mä yritän sut jo esitellä tässä avissa. Joo, kyllä sen pitäis toimia. Jos Ilona saa sen toimimaan. Sitten jo joku. Joo, mä en tiedä sen jatkoa. Hyvä. Jatketaan tästä. Kuultiin Aki tavallaan sitä historiallista taustaa, joka on nälkävuosi. Se on tärkeä taustatekijä. Kiva kuulla kysyä sitä lisää. Joo, se jäi ehkä epämääräisesti. Jatketaan keskustelun ja kysymyksen kanssa, mutta sanoin, kun on puhuttu molemmat esitykset. Heikki, mä ehdin jo esitellä tässä alkuun, eli Helsingin yliopiston sosiaalipolitiikan professori. Ja tämmöinen 20-25 minuuttia olisi toimessa, jos haluat puhua sen verran ja sitten jutellaan yhdessä. Joo. Kiitoksia, että sain kutsun tähän kiinnostavaan tilaisuuteen. Ja hienoa tavata myös itse kirjailija, koska mä oon lukenut tämän kirjan ja mä lainasin sitä. Mä olin töissä tuolla Kelan tutkimusosastolla ja se kirja kiersi tutkijalle, että se oli tavallaan oli semmoinen hyvin suosittu kirja ja mä mietin, mikä siinä sitten, kun mä rupesin tätä tekemään, mä ymmärsin, että sen teemana vähän niin kuin kaunokirjallisuuden kauttakin katsoa tätä köyhyysteemaa ja kävin läpi omaa kirjastoani, joka ei ole ihan hirveän laaja, mutta ei myöskään ihan kauhean suppea kaunokirjallisuuden osalta, niin en mä kovin montaa kirjaa löytänyt, joka olisi käsitellyt köyhyyttä. Ja luulen, että yksi syy tämän kirjan jatkuvuoden suosio on se, että se jollakin tavalla toi esille ja keskusteltavaksi kysymyksen köyhyydestä, jopa nälästä. Meillä tutkijoiden parissa tätä köyhyystutkimusta on tehty aika paljon viimeisen 20 vuoden aikana, mutta silloin sitä ennen oli usea vuosikymmenen tauko, koska jotenkin kuviteltiin, että kun rakennetaan hyvinvointivaltiota, niin se köyhyys kyllä poistuu. Ja sitä ennen taas köyhyys oli niin arkipäivästä, että ei tarvittu mitään erityisiä köyhyysromaaneja, vaan se oli osa sitä elämää. Ja tuntuu, että jos mä en tiedä, mikä jos teiltä kysyttäisiin, että mikä teille tulee mieleen niin kuin kaunokirjallisuudesta ensimmäisenä, mikä on tämmöinen niin kuin suomalaisen köyhyyden kuvaus. Mikä, onko mitään ehdotuksia? Hurskas Kurjus. Okei, Putkinotko. Mitäs muuta? Miksei täällä Pohjantähden alla osa on? Kolmantena tuli tämä, mitä mä ajattelin. Juuri ajattelin, että täällä Pohjantähden alla. Että se on semmoinen, niin kuin, ainakin
mulle se, toki siinä oli niin kuin muutakin kuin vain sitä köyhyyttä, sitä alistetussa asemassa olemista ja muuta. Mulle itselleni tämmöinen vähän tätä täällä Pohjantähden alla elokuvaa, tai anteeksi, kirjaa ja elokuvaa muistuttava kokemus oli se, että mä näin Helsingissä oli tuolla Uuden ylioppilastalon vieressä sellainen Bioillusion elokuvateatteri, en tiedä kukaan, ja Järykkää siellä, joka oli yksi harvoista, joka näytti tämmöisiä laatuelokuvia, ja siellä oli sitten vuonna 1985 sai ensi-iltansa tämmöisen Mario Camusin elokuva kuin Maan hiljaiset, Los Santos Innocentes. Ja se perustui sitten tämmöisen Miguel Delibesin samannimiseen romaaniin. Miguel Delibes on hiljattain kuollut espanjalainen kirjailija, joka on Cervantes-palkinnon on ollut hyvin tuottelias, mutta tietääkseni hänen teoksiaan ei ole käännetty suomeksi. Ja tämä kirja ilmestyi vuonna 1982, ja siis 3 vuotta myöhemmin sitten tuli tämä elokuva. Tämä kuva on niistä tämän elokuvan päähenkilöistä, ja tämmöinen elokuva-arvostelija Mikael Bränti on kirjoittanut tästä elokuvasta, jota hän pitää mestariteoksena, että elokuva kuvaa maanomistajien ja vuokraviljelijöiden, rikkaiden ja köyhien, alistajien ja alistettujen suhteista 1960-luvun Espanjassa Extra Maduran maaseudulla. Maanviljelijät on taiteilijan, ei sosiologin elokuva. Camusin kerronta on visuaalisesti eloisaa, kuin maaseutu kaikkiaan hengittäisi ihmeellisen painottomaisissa kuvissa. Camus välttää tosikkomaisuuden hylkää saarnan, mutta nostaa silloin tällöin esille läntisen seudun kukoistavan huumorin. Camusin elokuvan rakenne on siinä mielessä oivallinen, että hän käyttää takaumun, jotta syntyisi kahden aikakauden kontrasti. Maaseudun alistettujen ponnistelut kerrotaan köyhän vuokraviljelijän pojan näkökulmasta. Ja tässä perheessä on tämmöinen Mikkel Rampa tytär, joka on tässä tämän äidin sylissä. Siis nämä on näyttelijöitä. Tämä aviopari on tämmöinen Regulan, tämä äiti, ja Paco on sitten tämä isä, joka on tässä vieressä. Ja tässä on paljon sellaisia niin kuin todella puistattavan koskettavia kohtauksia, missä, koska nämä ihmiset on täydellisen alistettuja, nämä tekee kaiken tämän kartanoherran oikkujen mukaisesti. Ja yhdessä vaiheessa tämä kartanoherra on semmoinen, että se harrastaa tämmöistä linnustamista. Ja yhdessä vaiheessa tämä Paco kiipee sitten puuhun, jotta hän voisi avustaa linnustamisessa. Hän tippuu sieltä puusta, hän jalkansa murtuu siitä huolimatta. Hän murtuneella jalalla sitten jatkaa vielä sitä linnustamistuppuuhaa, joka on siis aivan täysin turhamaa sitä hullua hommaa, mutta hän niin kuin vaan tekee, hänen tehtävänsä on palvelu. He ovat alistuneet ihmisiä, he hyväksyvät olosuhteensa, he eivät halua muuttaa sitä. Ja semmoinen niin kuin hiljainen kärsimys niin kuin tihkuu tästä elokuvasta. Ja semmoinen ajatus, että tuommoisessa Frankon Espanjassa ihmiset, jotka olivat alistetussa asemassa, vuokraviljelijöitä, heillä oikeastaan parempi oli hyväksyä se heidän todellisuutensa. Ei ollut syytäkään haaveilla mistään paremmasta, koska ei ollut mitään tietoa mistään paremmasta. Ja mä ajattelen, että tässä on sellainen tietty köyhyyden tyyppi, joka ehkä vielä äärimmäisemmällä oli tässä nälkävuosi kirjassa, että ihmiset pyrkii parantaa tilannetta, mutta kohtalo on vaan niin kova, että ei pysty niin kuin tekemään mitään. Mulla on jotenkin jäänyt lähtemättömästi mieleen tämän sun romaanin, tämä loppu, missä ne ihmiset jää sinne hankkeen. Ja se jotenkin tavallaan niin kuin, se vaan niin kuin, se on todella pysäyttävä. Ja jotenkin mä ajattelen, että se on kuvaus äärimmäisestä köyhyydestä, ja tämä on tämä äärimmäinen köyhyys, mitä mä ajattelin tässä lyhyessä esityksessä nyt sitten vähän yrittää avata. Koska on musta tarpeellista niin kuin tunnistaa se,
että köyhyys on ilmiö, jolla on monia erilaisia ulottuvuuksia. Ja äärimmäinen köyhyys on yksi tyyppi tätä köyhyyttä. Mutta onko sitten niin, että juuri tästä äärimmäisestä köyhyydestä jotenkin on johtunut se, että köyhyyttä ajatellaan kuitenkin aika yksiulotteisesti. Mä oon itse tehnyt aika paljon köyhyystutkimusta ja mut usein kysytään, no kuka on, kuinka paljon missä se köyhyysrajat kulkee, kuinka paljon ihmiset täytyy olla rahaa, häntä voidaan pitää köyhänä. Ja sitten mä sanoin, että okei, meillä on EU:ssa tämmöinen suhteellinen köyhyysmääritelmä, että se on noin 60% mediaanitulosta. Mä rupean selittämään, mitä se tarkoittaa, mutta joka tapauksessa, mä voin kertoa, että mikä se rahasumma on, mutta loppujen lopuksi se rahasumma ei kuitenkaan kerro hirveän paljon siitä, että minkälaisia ne ihmiset ja minkälaisia niiden ihmisten elämäntilanteet on, joiden tulot on tämän alapuolella. Että tämmöinen rahaan perustuva köyhyysmääritelmä, niin se on hyvin karkea ja se ei kerro riittävän tarkasti siitä, että mistä köyhyydessä on kysymys. Ja mä halusin kiinnittää huomiota tämmöisen kahden amerikkalaisen tutkijan kuin Michael Thompsonin ja Aaron Wildavskin määrittelyyn. Heillä on tämmöinen artikkeli Poverty of Distinction, jossa he lähtee tarkastelemaan köyhyyttä niin kuin tavallaan kahdella uudella ulottuvuudella ja tunnistaa sen, että hyvin yksinkertaisen asian, että ihmisillä on sekä tarpeita että voimavaroja. Ja ihmisillä on mahdollisuuksia, tai tavallaan nämä tarpeet ja voimavarat, niin niiden kautta voi katsoa semmoisia erilaisia köyhien selviytymisstrategioita. Ja että ainoa strategia ei ole se, että vaan pysyy alalla ja hyväksyy sen kohtalon, julman kohtalon. Kysymys on siitä, että voiko hallita näitä tarpeita, voiko niistä esimerkiksi tinkiä, tai voiko jollakin tavalla lisätä voimavaroja. Jos me otetaan tämmöinen jaottelu, me päästään sitten tämmöiseen eräänlaiseen niin kuin nelikenttään tai neljään erilaiseen tyyppiin, köyhyystyyppiin, missä ensimmäisenä on ihmisen tilanne, että hänellä ei ole mahdollisuutta vaikuttaa tarpeisiinsa, eikä mahdollisuutta vaikuttaa voimavaroihin. Toisessa tilanteessa on mahdollista vaikuttaa tarpeisiin, mutta ei ole mahdollista vaikuttaa voimavaroihin. Ja sitten kolmannessa voi vaikuttaa tarpeisiin, mutta ei mahdollista vaikuttaa voimavaroihin. Ja sitten tietysti neljäs paras tilanne vaikuttaa molempiin. Ja tässä oikeastaan tämä maanhiljaiset ja oikeastaan tämä nälkävuosikin kuvaa tämmöistä tilannetta, että ykkösvaihtoehtoa, jota tämä Thompson ja Wildavski kutsuu sitten tämmöisellä nimellä kuin pystymättömät. Eli ei oikeastaan mitään mahdollisuuksia pärjätä. Ja mikä se muuten on ikään kuin arkisempana ilmiönä, niin se saattaisi liittyä esimerkiksi pitkäaikaissairaisiin vanhuksiin, joilla on vain takuueläke. Jos ajatellaan, että on pitkäaikaissairas vanhuus, jolla ehkä ei ole edes perheenjäseniä, niin ei oikeastaan mitään mahdollisuuksia. Ensinnäkin mahdollisuuksia vaikuttaa tarpeisiin, koska on sairas ja tarvitsee esimerkiksi lääkärihoitoa tai hoivaa, ja toisaalta ei ole mitään mahdollisuutta hankkia esimerkiksi lisätuloja juuri samasta syystä. Että on tavallaan niin kuin, tietyllä tavalla aivan täydellisesti tämän köyhyyden vankina. Mutta me voidaan tunnistaa myös semmoinen tilanne, että missä on köyhyyttä, mutta on kuitenkin mahdollisuutta vaikuttaa näihin tarpeisiin. On mahdollista esimerkiksi jollakin tavalla tinkiä liikkumisesta, tinkiä ravinnosta, vaatetuksesta, ostaa halvempia asioita. Ja voi ajatella, että tämä saattaisi liittyä ehkä esimerkiksi joidenkin lapsettomien pareille tai yksin asuvien aikuisten tilanteisiin, joilla ehkä puuttuu sosiaalisia verkostoja,
ja puuttuu mahdollisuuksiin pärjätä työmarkkinoilla, mutta ikään kuin voi sitten niitä tarpeitaan skaalata alaspäin ja sillä tavalla selviytyä ja päästä eteenpäin. No sitten tämä kolmas mahdollisuus saattaisi vaikuttaa ehkä johonkin sellaiseen tilanteeseen, missä on, tai liittyy sellaisiin tilanteeseen, missä on joku lapsiperhe, jossa ei voi todella ajatella, että hirveästi tarpeista voitaisiin tinkiä, koska ne tarpeista tinkitään, niin se näkyy heti lasten elinolosuhteissa ja sehän on erittäin traagista ja niin ei saisi tapahtua, eikä kukaan halua tehdä niin. Silloin ikään kuin pyritään pitää niistä tarpeista kiinni, mutta yritetään hankkia jotakin voimavaroja. Tämä voimavarojen hankkiminen tietysti voi olla jotain sellaista, että paitsi työmarkkinoilta tai joltakin silpputyömarkkinoilta jotain pieniä lisätuloja, mutta se voi tietysti olla myös sitä, että käydään leipäjonossa, jossa saadaan ilmaista ruokaa ja sitten esimerkiksi toimeentulotuki voidaan käyttää johonkin toiseen tarkoitukseen. Ja taas tietysti paras tilanne tämä, että on mahdollista vaikuttaa tarpeisiin ja mahdollista vaikuttaa voimavaroihin. Mä seuraan semmoista niin kuin suomalaista keskustelua köyhyydestä, niin aika usein on se, että ajatellaan, että köyhille ihmisille niin se mitä tarvitaan on tietysti palveluita, jotkut on sitä mieltä palveluita ja toiset on sitä mieltä, että rahaa. Eli aika huonosti niin kuin tunnistetaan sitten ihmisten omia selviytymisstrategioita ja sellaisia keinoja, joilla ihmiset voisivat päästä eteenpäin. Tässä Thompson ja Wildavskin artikkelissa todetaan, että silloin kun niin kuin tavallaan politiikka vaikuttaa siihen, tässä tapauksessa politiikka tarkoittaa yhteiskunnallisia palveluita ja tulonsiirtoja, että minkälaisia strategioita köyhät ihmiset käyttää. Että se järjestelmä tavallaan kysyy, että kuinka sinä olet köyhä, ja silloin köyhä kansalainen vastaa, että kuinka toivoisit minun olevan köyhä. Kuinka sinä olet köyhä, niin kansalainen vastaa, kuinka toivoisit minun olevan köyhä. Ja tämmöinen niin klassinen tilanne, missä tämä ilmenee, on esimerkiksi toimeentulotuen hakeminen. Silloin kun on sosiaalityöntekijä vastaan, ja täytyy tavallaan saada ne kuitit ja menot näyttämään sellaisilta, että mulla pitäisi olla nyt sit sitä alijäämää, joka pitäisi kattaa tuo toimeentulotuella. Ja tämmöisen tilanne tietysti synnyttää sitten tietyllä tavalla niin kuin kahlitseekin ihmisiä. Ja omassa tutkimuksessani mä oon aika paljon tarkastellut sellaisia tilanteita, missä tämä sosiaaliturvajärjestelmä muodostaa tällaisen ihmisten voimavaroja kahlitsevan katiskan. Mä oon käyttänyt sitten sanaa katiska. Ja oon kiinnittänyt huomiota juuri siihen, että jos on näiden monen tulovähenteisen tarveharkintaisen tulonsiirron piirissä, niin jos saa jostakin vähän lisätuloa, niin se otetaan toisesta paikkaa pois. Että on tavallaan tämmöinen niin kuin harakka tervetulla katolla. Että jostakin saa vähän lisää, niin sitten taas menee jostain toisesta pois. Ja sitten kun mulle tapahtuu tämä muutos, niin sitten mä en tiedäkään, mitä mulle tapahtuu kuukauden tai kahden kuukauden kuluttua. Ja että tämä on este sille, että miten ihmiset voisi itse päästä eteenpäin. Toki tässä on kysymys myös se, niin kuin näitä tilanteita on aika vaikea päästä katsoa läheltä ja tutkimaan. Meillä on just ollut tekeillä tämmöinen tutkimushanke, missä selvitettiin köyhien ihmisten selviytymistä tämmöisen köyhyyskirjoituskilpailuaineiston avulla. Muutama vuosi sitten, varmaan jotkut teistä muistaa, oli tämmöinen iso taide ja köyhä kansanimisen kansalaisjärjestön järjestelmä. Kirjoituskilpailu, jossa kerättiin kirjoituksia köyhiltä ihmisiltä ja pyydettiin heitä kertomaan köyhyydestään. Ja myöhemmin me sitten lähestyttiin näitä samoja ihmisiä, pyydettiin 5 vuotta sen alkuperäisen kirjoituksen jälkeen heitä kertomaan, millä tavoin te olette selviytyneet, miten te olette päässeet eteenpäin. Ja tästä ilmestyy nyt meidän tutkimusraportti tuossa helmikuun alussa. Mutta ei tässä raportissa ollut mitään, tai tutkimusraportti, joka perustuu näihin 2 tämmöiseen laadulliseen seuranta-aineistoon, niin siinä me pystyttiin jotakin
jotakin niin kuin voimavaroja ja selviytymistrategioita hahmottaa, mutta se on ehkä aika haparoivaa ja alustavaa. Mutta kuitenkin siellä mun mielestä paljastui juuri tämä, että ihmisillä on omia voimavaroja, on omia strategioita. Ja silloin, kun me puhutaan tästä köyhyyden poistamista, köyhyyden helpottamisesta, niin silloin tämä meidän julkisen järjestelmän, ja miksei myös kansalaisjärjestöjenkin toiminnan, pitäisi jollakin tavalla tukea ihmisten voimavaroja, eikä muodostaa sitten semmoisia esteitä, että ihmiset ei sitten niiden vuoksi sitten pääse eteenpäin, jotta kaikki eivät tulisi automaattisesti pidetyksi tämmöisinä maan hiljaisina, jotka eivät sitten pysty mitenkään parantamaan omaa tilannettaan, vaikka todellisuudessa ihmisillä köyhien ja rikkaiden tai köyhien ja ei-köyhien ihmisten välinen ero ei välttämättä ole kuitenkaan kauhean suuri. Ihmiset on samanlaisia riippumatta siitä, että kuinka paljon, tietyllä tavalla samanlaisia riippumatta siitä, että kuinka paljon rahaa heidän tilillään on. Ja tämä mun mielestä pitäisi ottaa huomioon silloin, kun me tarkastellaan köyhyyttä. Se voidaan varmaan katsottaa. Mutta me no niin, meillä on nyt hyvin aikaa. Meillä on 3 varttia aikaa keskusteluun ja kysymyksille. Haluaako joku aloittaa? Tämä sun palkittuteos oli tähän teemaan aika keskittyvä, niin onko tämä teema sitten jatkossa tulevaisuudessa, mutta sulla on toinen romaani tulossa? Joo, keväällä kyllä sen köyhiä ihmisiä. Mikä siinä on? Saako kysyä? No, kyllä minä jakson niin suuri lausun, mä olen heti osaa kyllä siitä, että mikä siinä on. Se ei ole parempi lukea. Okei. Kun viittasit vaan kouluhistoriaan, niin oletko sä opiskellut historiaa muuten, vai oletko sä tosiaan niin ihan muun alan ihminen sitten vaan tätä kirjaa varten? No, siis historiaa varsinaisesti opiskelut yhteiskuntapolitiikkaa. Tässä oli mulla pääaineena sitten. Laustin kaikille semmoiselle luennolle, mitä vaikutti kiinnostavilta. Historian luentojakin, mitä sain mennä kuuntelemaan, kävi kuuntelemassa. Mutta ei ole silleen, niin kuin en ole opiskellut sitä ja varmasti. Sulla oli suorastaan tutkijan historiallinen ote tässä. Mä ajattelin, että olet vaihtanut roolia, että sitten Heikki alkoi puhua tästä taiteesta. Ja se on varmaan aina nuorostaan käytölle. Koittaa päteä sillä lailla, mutta se ei. Se on ihan kiva vaihtaa rooleja. Jani. Mäkin. En valitettavasti vielä lukea kirjaa, mutta saa kiinnostaa vaikuttaa historian tutkimukseen ja selvitään. Mua on kiinnostaa erityisesti tästä niin vaeltautumista niin köyhien armeijasta sillä millä tavalla tämä ilmiö niin kuin kaupungeissa näkyy? Ja sitten, liittyykö näihin sitten jonkinlaista niin kuin, sanotaan, poliittista ilmausta ja ei siinä aikaan, se ei mitenkään ollut järjestäytynyt, mitä silloin ei oikeastaan vielä kaiketi mitään tuommoista niin työväenliikkeitä tai muuta ollut, että kyllä se lähinnä oli sitä, että kerrosta on tietysti semmoisia paikallisia, että saatettiin joku pitää ja makaa sinne ryöstään. Koska onhan Suomessa kapinaan nostunut. Joo, silloin ilmeisesti ei sitten ollut sopivaa kohdetta, että ketään vastaan olisi edes kapinoitu. Se kuitenkin sitten ne kadot maaseudullakin suhteellisen tasaisesti vei kaikilta viljan toiset tietysti pystyi sitten ehkä paremmin varastoimaan. Ja tietysti on se pikkuinen kiinni myös siitä, kun halloja tulee, että onko sulla suopelto vai missä se on se. Että mutta tietysti rannikoille ja kaupunkeihin päin kai se kerjäilys suuntautunut ja osa pääsi perillekin astunut. Se oli aika päämäärätöntä ehkä tämmöistä, jos kierreltiin ja koitettiin, että mistä saisi leipää. Miten Helsingissä?
hirveän tarkkaan tunne sitä, niin kuin, että minkälainen Helsingin historia tältä osin on ollut, mutta kyllähän tänne niin kuin kerjäläiset suuntautuivat täälläkin. Niin kuin on. Kerron, että siitä varmaan joku historian tutkija tai paikallishistoria keskittynä osaa ehkä paremmin kertoa. Jani oli itse kaupunkitutkija, niin sen tiesi tehtaan suomista kaupunkiasiasta varmaan. Kyllähän tuossa kirjassa itse asiassa mainostan sitten, jos et ole kerran vielä lukenut. Toisaalta kun on tämä perhe, joka lähtee kerjuulle jostain tuolta maaseudulta, niin sitten toinen taso siinä on tämä kaupunki Helsinki. Ja sitten esimerkiksi tuota katajanokkaa koitan kuvata, mitä se on siihen aikaan ollut ennen kuin siitä on tullut tämmöinen. Niitä on, että se on ollut tämmöinen slummi siellä. Onko Heikki kommentoinut tähän jotain? Mennäänkö seuraavaan? Mennään seuraavaan. Okei. Sitten on Santti siellä. Minkä takia te kuiskatte? Kuiskataan. Ah, mä kuiskaan. Toiset istuvat hyvin kaukana. Täytyy yrittää muuttaa. Joo. Minkä funtsaisilta ääneltään kykenee? Sami? Mä kysyn semmoisen käsitteisen kysymyksen absoluuttisia suhteisiin köyhyyden suhteesta, tai käytetään näitä käsitteitä, niin voidaan pystyä ajatella, että absoluuttinen köyhyys periaatteessa voidaan poistaa, ja tietenkin sitä yritetään tehdä, ja toki siinä jossain määrin onnistutaankin, ja sehän on globaalisen kielinkin tästä vähentynyt. Mutta sitten niin kun, jos me käytetään tätä suhteellisen köyhyyden käsitettä, niin tulee mieleen sellainen kysymys, että voidaanko sitä edes periaatteessa poistaa, jos kuitenkin niin kun, suhteellinen köyhyys määritellään suhteessa sitten johonkin niin kun, rikkauteen, taloudenhoitoon, hyvinvointiin. Ja silloin niin kun, tavallaan tuntuisi välttämättömältä, että sillä vauraudella on ikään kuin kääntöpuolemaan sitten sitä suhteellista köyhyyttä. Rikkaat ei tavallaan voi olla rikkaita, ellei siellä ole niitä suhteellisia köyhiä. Se ei tarvitse olla absoluuttisen köyhiä. Se pitää olla jonkin verran ja aika paljon suhteellisen köyhiä, jotta ne rikkaat ylipäätänsä voi olla rikkaita. Mitä te ajattelette niin tässä mielessä sen suhteellisen köyhiä? Tämä on ehkä tämä suhteellisen köyhiä käsite koskeva kysymys. Joo. Sami taas on filosofi, niin kuin tästä neuvosta käy ilmi. Niin siis siinä on kysymys tulojaosta. On ihan mahdollista, että suhteellinen köyhyys poistuu. Kysymys on siitä, että kuinka paljon ansaitsee ne, jotka ansaitsee vähiten yhteiskunnassa. Jos se on aika lähellä, tässä tapauksessa lähellä sitä 60% mediaanitulosta, niin silloin suhteellinen köyhyys poistuu, ainakin tämän EU-määritelmän mukaan. Mutta tietysti noin laajemmin filosofisemmin, niin totta kai se palautuu tähän keskusteluun sitten niin kuin kannustimista ja tämän tyyppisistä, että onko niin, että yhteisössä on ihan fiksuakin palkita niitä, jotka on tarmokkaampia ja nokkelampia, ja heistä tulee sitten parempi tulosia ja rikkaita kuin joistakin toisista. Mutta tällä niin kuin teknisesti ajatellen niillä mittareilla, mitkä meillä tällä hetkellä on, niin on ihan mahdollista, että suhteellinen työkin poistuu. Jos on ollut ihan oikeastaan, että mä en tietenkään tarkoittanut, ettei meidän pitäisi pyrkiä poistamaan suhteellista köyhyyttä tai niin kuin esimerkiksi kaventamaan tuloeroja, vaan mietin sitä, että niin muuttuuko meidän köyhyyden käsite ja myös rikkauden käsite, jos niin tässä pyrkimyksessä onnistuu. Tämä ei ole niin yhteiskunnan muuttuneen kahden käsitteen. Voidaan palata. Siellä taivaan. Mä ottaisin kopin tuosta Heikin viimeisistä sanoista, ne oli mun mielestä vallankumoukselliset sanat. Et itse asiassa rikkailla ja köyhillä ihmisillä on yllättävän vähän eroa. Ja mulla on ollut elämässä sellaisia suuria hetkiä, kun joku Irville, joka sanoi, että mitä ero on rikkailla ja köyhällä. Ja itse vastasi siihen päälle, että rikkailla ihmisillä on rahaa. Ja se on ainoa ero. Eli avaisitko vähän sitä sun ajattelua, koska se oli mun mielestä tavallaan niin iso juttu, minkä sä löit pöydälle, että sehän poistaisi, jos oltaisiin rationaalissa, se poistaisi kateuden, se poistaisi poliittista toimintaa, poliittista kiihkomielisyyttä ja tämän tyyppisiä asioita. Se enemmän niin kuin mulla se liittyy siihen just, että ihmiset, jotka
ei ole köyhiä, niin ne luovat semmoisen tietyn stereotypian siitä, että ketä köyhät on, että kaikki köyhät on niin kuin pystymättömiä. Ja siihen liittyy tietysti stereotyyppisiä käsityksiä myös köyhyyden syristä. Ja sillä tavoin tietysti ehkä se on tämmöinen ehkä ihmiskuvaan liittyvä asia, että mihin kiinnitetään huomiota. Jos ajatellaan ihmisten perustarpeita, niin ne on kaikilla ihmisillä samanlaisia. Ja sitten taas jos kiinnittää huomiota tuottavuuteen, niin siinä on sitten tavallaan eroja syntyykin. Mutta tavallaan ehkä tämmöinen, joka köyhyystutkimuksessa on, joka tulee lähelle sitten tämmöistä ihmisoikeusajattelua, niin se on se, että ihmisillä on paljon enemmän yhteistä kuin eroja ja tavallaan, että kaikille pitäisi taata sellainen niin kuin vähimmäistoimeentulo ja mahdollisuus osallistua yhteiskuntaan siitäkin syystä, että meillä kaikilla on, me ollaan kaikki samanlaisia ja meillä on samantyyppisiä tarpeita. Siis varmaan tuommoinen köyhän ja rikkaan ihmisen ero on siinä, että mitenkä se epävarmuus tavallaan elämän ja näiden tarpeiden tyydyttämisessä on ihan perustarpeet, jos se on hirveän epävarmaa. Se suurin ero on tavallaan, miten ne pystyy sen tulevaisuutta suunnittelemaan ja tyydyttää ne tarpeita sitten, jos niin, sitä mä ehkä niin kuin tulee nykypäivän köyhyydessä, tai sanotaan nyt Suomen, se ehkä se, missä se, niin kuin se ero näkyy, ja se on just se tulevaisuuden epävarmuus tai tavalla. Tietysti jos rikas ihminen sijoittelee rahoja, niin voi silläkin olla tulevaisuus viettää, vaikka jos tekee riskisijoituksia, mutta tavallaan ajattelin ehkä silleen vähän malleja, tai semmoista ihan perusvalmatusta. Kyllä ihminen voi tuntea itsensä köyhäksi, vaikka hän olisi kuinka rikas. Että sehän on tämmöinen vanha kasvu, että antiikin Rooman rikkaimmat krassus tunsi itsensä jatkuvasti köyhäksi, että hän olisi jatkuvasti lisää rahaa, että se ei riittänyt ikinä mihinkään, vaan hän oli rikkaat kuin kaikki muut. Kaksi asiaa. Kiitos jännittävistä alustuksista. Ensimmäinen on Aki Ollikaiselle siitä. Se oli kiinnostava kuulla, että sä liitit tämän niin kuin keskustelun nälästä ja kuvauksen, sitten kirjan kuvauksen Maslown tarvehierarkiaan. Se oli mulle yllättävää, että sanoit sen jossain mielessä voi niin kuin nähdä, mistä se tulee. Se, että onko ruokaa tai ei, niin se on, siitä seuraa, että pysyykö hengissä vai ei, ja se on aika sellainen on-off, että jompikumpi pätee. Mutta mä ajattelen itse siitä kirjassa, että mä pidän todella hienoa. Mä olen sitten hirveän vaikuttanut, tosi hieno kirja. Yksi asia, mikä on aivan erityisen niin kuin hienoa kirjallisena tuotteena, on se, että kun tavallaan ne ihmiset siinä on, näytetään niin kuin siinä ihan lähellä sitä off-puolta. Että ollaan ihan niin kuin, onko hengissä vai ei, ja ne on ihan niin kuin off. Niin samalla siitä, se sun kirjallinen kuvaus ja koko sen maailman kuvaus ja se, niin kuin miten sä kuvaat ne ihmiset ja niiden niin kuin tuntemukset, fysiologiset tilat ja kaikki, se on äärettömän rikasta. No tämä on musta tärkeää. Eli että vaikka jossain mielessä ollaan niin kuin kiinni absoluuttisessa köyhyydessä, niin samalla se maailman absoluuttinen jotenkin yltäkylläinen rikkaus on siinäkin läsnä. Se on musta tärkeä juttu. Ja siinä kohtaa, ja just sen tähden, niin kun se kirja tavallaan puhuu, olkoonkin, että se puhuu just siitä absoluuttisesta niin kuin tarpeellisuuden niin kuin tyydyttymättömyydestä, tarpeiden tyydyttymästä. Se puhuu paljon enemmästä, ja se on niin kuin musta tärkeää. Toinen asia, joka mä ajattelin, että olisi hyvä tuoda esiin, on niin kuin tämän esitysten linkki ja tämä historiallinen teema, ja ehkä erityisesti nälkä. Siis ei vaan niin kuin köyhyys, ettei puhuta vaan köyhyydestä, vaan puhutaan erityisesti nälästä, siitä, että ei ole ruokaa. Ja se on siksi tärkeää, että meillä on edelleen, että ei ole niin, että 1867 meillä oli viimeiset ihmiset Suomessa, joilla oli nälkä. Vaan että vaikka toki niin kuin, kun me ollaan yhä ylipainoisempia noin keskimäärin, niin yhä vähemmän ihmiset kokee nälkää ja sanotaan, että monelle ihmisellä on harvinaista kokea nälkää. Mutta meillä on Suomessa kuitenkin paljon ihmisiä, joilla on päivittäin nälkä. Ja niillä ei ole tarpeeksi ruokaa.
yksi keskeinen ero kuitenkin tässä, ja mitä mä pidän hyvin tärkeänä erona, mikä taas on taas yhteiskuntatieteilijöiden, niin kuin, mitä meidän pitää miettiä, on se, että nämä sun kuvaamat siinä romaanissa kuvaamat ihmiset, ne on kohta tilanteessa, jossa ne tajuu, että myös herralla on nälkä. Herrat kuolee samoihin talteihin, ja nekin alkaa olla luihuposkisia. Ja että tiedetään, että kun hyvin köyhällä ei ole ruokaa, niin siinä ympäristössä ei oikein kenelläkään ole ruokaa. Mutta meillä nyt Suomessa, ne jotka näkee nälkää, ne kaikki tietää, että ruoka on ihan tarpeeksi. Ruoka on ihan tarpeeksi, mutta sitä vaan ei anneta niille. Eli että niin kuin tavallaan tämä vimpelin rajalla olevat, niin kuin rajaa pitävät ihmiset, niin meillä on niin kuin jossain mielessä meillä on aika itsestäänselvästi niin, että me pidetään tavallaan sellaisella tavalla niin kuin nälässä olevat, niin kuin ne pysyy nälässä. Tämä ei ole vain niin Suomen mittakaavan asia, vaan tietysti maailman nälkä. Että itse asiassa kun lasketaan maapallon ruoantuotantoa, niin tullaan siihen tulokseen, että hyvinhän niin nykymaapallo itse asiassa ruokkii maailman väestöä. Ei se olisi oikeastaan ongelma. Mutta meillä on niin kuin ongelmia logistiikassa, ja kun oikeastaan mietitään, niin me tiedetään, että ne meidän logistiset ongelmatkaan ei ole vain logistiikassa, vaan on niin, että maailmanlaajuisesti meillä on paljon ihmisiä, jotka näkee nälkää, ja kaikki tietää, että ruoka olisi tarpeeksi. Ja tässä on fundamentaalinen, valtava ero siihen 1966-1967 tilanteeseen, jossa ei voida lähteä siitä, että ruokaa olisi kaikille tarpeeksi. Nyt olisi kaikille, me ei anneta sitä kaikille. Mulla on sellainen käsitys esimerkiksi, että nyt olet tässä, että on ihan mututuntumalta, mutta esimerkiksi nämä Afrikan sarvan nälähdät, niin ne pystytään myös ennustamaan ihan toista tulevaisuuteen, että niihin pystyttäisiin varautumaankin. Että ei pelkästään se logistinen ongelma, vaan myös se, että etukäteen pystyttäisiin. Ja kuivuus jossain vaiheessa aina tulee tietyissä yleisissä, mutta jostain syystä siihen ei kauheasti reagoitu. Joo, siis tämä nälkäkysymys, se on tavallaan niin kuin se asettuu vähän eri tavalla niin kuin Suomessa siinä mielessä, että meillä on kuitenkin tämä minimitoimeentulo, joka turvataan tämän toimeentulotuella. Mutta sitä toimeentulotukea ei makseta niinku päivittäin. Jos sitä maksettaisiin päivittäin ihmisten tilille, niin mä luulen, että meillä on aika vähän niinku nälkäisiä ihmisiä. Mutta se maksetaan kuukausittain. Niin kaikki tulonsiirrotkin, ne ovat kerran kuukaudessa. Sitten kun ihmisillä on tilanteita, että niillä on velkoja, sit niillä on jotain sosiaalisia velvoitteita, esimerkiksi pitää huolta lapsistaan tai auttaa jotakin toisia ihmisiä, tai sitten niillä on jotain addiktioita ja elämänhallinnan ongelmia. Ja silloin kun se raha tulee, niin sitten se aika usein menee. Ja sitten on aika pitkä aika siihen, kun se tulee uudestaan tilille. Kaikki on nähnyt tuolla kun joskus ennen vanhaa oli vielä, että pankit sai rahaa nostaa. Silloin kun tulee se päivä, jolloin esimerkiksi kansaneläke tulee tilille, niin siellä on pitkä jono. Siellä on ihmisiä, jotka jonottaa, että se raha tulee ja sitten se menee. Ja tähän se tavallaan, tämä nälkä niin kuin liittyy tähän tilanteeseen. Se on tavallaan ihan ymmärrettävää, että kenellä tahansa niin tili on välillä tyhjänä. Mutta sitten jos ajattelee, että se on juuri tämä, niin sinäkin viittasit, tämä tämmöinen tietty, että sä elät niin rajalla, että pienikin muutos sun tilanteeseen. Esimerkiksi jos sulla on vaikka, sun tulee joku ylimääräinen satasen meno, se tarkoittaa, että sä oot sitten niin kuin sen viimeisen viikon tosi vähän ruuilla, tai sun pitää käydä jossakin syömäksi ilmasta soppaa. Se tavallaan niin kuin heilauttaa sitten sen tilanteen. Ja sit on niin kuin vaikea tavallaan, niin kuin, tai sit on ollut vaikea ratkaista yhteiskunnan silleen, että jos ajatellaan, että okei, joillakin on vaikeuksia tämän elämänhallinnan kanssa, niin pitääkö sitten kaikilta sit nostaa esimerkiksi sitä toimeentulotukinormia vaikka 100 ja ratkaisiko sekään todella sitä kulmaa? Ei varmaankaan. Ehkä se ratkaisi, että se maksettaa sen tuet niin kuin joka päivä. Sittenkin on kulmana säästettyä sitä, tai sitten kuitenkin vuokrakin pitäisi maksaa päivittäin. Oliko sinulla tähän kommenttiin? Ihmiset, jotka on niin systeemissä mukana, että Suomessakin on kauan määrä ihmisiä, jotka kulkevat pitkin rantoja, kerää pulloja, ne ei välttämättä ole tuossa ollenkaan, että ne voisi tuonne asteikolle laskea, että ne on joko siinä kakkosessa tai kolmosessa siinä sun niin tuossa skaalassa, että voisi laittaa ne ihmiset, jotka on tuolla toimeentulosysteemeissä. Että
on paljon ihmisiä Euroopan tasolla vielä enemmän, jotka ei kuulu mihinkään noihin, ne on ykkösissä aina, niille ei oikeastaan ole, niin pitää toivoa. Tuossa on kuitenkin, että aina johonkin pystyy mahdollisesti vaikuttamaan. Joo, se on ihan totta, mutta on aika vaikea saada käsitys tuon ilmiön laajuudesta, että kuinka iso se on. Meillä on jonkin verran niin kuin, katsottu sitä esimerkiksi rekistereistä, että kuinka paljon sellaisia ihmisiä, että heillä ei ole mitään muuta tuloa kuin pelkkä toimeentulotuki. Ja sekään ei ole kattava, koska toimeentulotukihan ei ole mikään automaattinen, että sitä pitää mennä hakemaan. Se ei tule kenenkään tilille automaattisesti. Jos on ihmisiä, joilla ei ole sitäkään, jotka on paperilla. Kyllä. Niin, kuitenkin vielä mun mielestä se jotenkin niin kuin sellainen köyhyys, niin haluaa puututtava vielä voimakkaammin. Se tulee nyt niin kuin puheisiin kuitenkin tämän kerjäämisilmiön kautta, että mulla on semmoinen 8-vuotias poika ja sitten hän kysyi, että mitä on mielenosoitukset. Mä sanoin, kerron selitä, mitä mielenosoitukset on, niin sitten hän sanoi, että hän lähtisi mielenosoitukseen näin kerjäläisten puolesta. Että miksei kukaan järjestä kerjäläisten puolesta mielenosoituksia, kun se näkyy niin kuin, varsinkin tällaisena niin kuin talviolosuhteissa näkee ihmisiä kerjäämässä, niin totta kai se puhuttelee ja herättää kysymyksiä sitten lapsissa ja aikuisissa. Mitä sä vastasit? No muistaakseni mä annoin vaan hänelle tunnustusta, että sä oot hyvällä asialla. Mutta tässä eturivissä oli pari kysymys. Niin, silloin kun Neuvostoliitto romahti ja esimerkiksi Baltian maat niin sanotusti vapautuivat, silloin ihmiset usein kuvittelevat, että heillä on jo seuraavana vuonna samanlainen vauraus kuin esimerkiksi Suomessa tai sillä lailla. Mutta aika moni huomasi, että hän onkin köyhä. Ja kyllä selitys, että nyt on vapaus myös olla köyhä. Onko se vapaus? ja sitten vielä toinen näkökulma, että onko se sellainen asia, mitä voidaan tutkia, missä määrin ihmiset valitsevat köyhyyden? Jos mä sanon tuosta, niin tuosta Buddhastahan kerrottiin, että hän vähensi ruoankulutusta yhteen hampun siemenen päivässä, ennen kuin hän löysi tämän keskitien. Mutta oliko hän köyhä? Ei hän mielestäni ollut köyhä, koska hän oli valinnut sen. Että se köyhyyteen liittyy se, että se on niin jotain vastentahtoista, jotain sellaista, mitä ei ole valittua. Esimerkiksi tästä näissä köyhyysmittauksissa niin aika useat niin kuin perheet, joissa hoidetaan kotona lapsia, jompikumpin vanhemmista hoitaa lapsia kotona ja luokittuu köyhiksi. Niissäkin tilanteissa saattaa olla kysymys erilaisesta valinnasta, että halutaan satsata siihen tuolla kotona pienten lasten kanssa, eikä mennä sitten ei laita töitä. Kyllä mä lähtin siihen, että köyhyys on jotakin sellaista asiaa, mitä ei voi valita. Jos se on valittua, niin sitten se ei ole köyhyyttä. Niin joskus se köyhä ihminen voi sitten valita, että minä voin kriikaa. Ei voi valita sen, että ei ole köyhyyttä. Mun täytyy kommentoida, että mä oon kirjoittanut tämän valintaisesta köyhyydestä siis kirjallisena teemana, joskus joku artikkeli. Se oli semmoinen, erityisesti renessanssin aikana ilmestyi paljon semmoista kirjallisuutta, jossa ylistettiin köyhyyttä, että mitä kaikki hyvä tarjoaa ihmiselle, että ihminen pysyy terveenä, hän ei kärsi elintasosairauksista, ja siis se oli tämmöistä leikkimielistä kirjallisuutta, ja leikkeltiin tämän köyhyyden edulla, että se köyhät ihmiset on moraalisesti jotenkin ylevämpiä, he eivät käytä mitään luksustuotteita ja on sillä tavalla kunnollista köyhää väkeä. Ja sitten tavallaan antiikin kyynikot, jotka oli usein hyvistä perheistä lähtöisin, niin hylkäsivät tämän perityn omaisuuden ja valitsivat tavallaan hyvinkin köyhän elämäntavan ja myös kristilliskirjallisuus sitä paljon aikanaan ylipäätään tämän kautta, mutta sä et pitäisi sitä sitten köyhyydenä. Valitaan tämmöinen hyvin yksinkertainen elämä, että mä en tarvii mitään.
mulla ei ole niinku mitään tarpeita. Jos mä saan sen komeena ja vesilasin, niin sen päivä. Eikö toi ole sitä, mitä kutsutaan leppoistamiseksi? No siinä ehkä, jos oikein samaa mieltä vähän tuosta, että jos se on tavallaan niinku valittua, että sä pystyt itse niin vaikuttaa siihen niin olosuhteisiin ja niin järjestää ne silleen, niin se on ihan sama asia kuin se köyhyys tavallaan. Niin. Silloin puhuttiin, kun jäätitte tätä köyhyyskäsitettä tässä keskustelussa. Ja, mutta ajattelin, että nykyaikana sitten taas downshiftaus on paljon, nyt puhutaan kuin samasta jäkityksessä, että karsitaan niitä tarpeita ja sillä tavalla niin edetään yksinkertaisempaa elämää. Ja sillä saavutetaan sitten omasta kuitenkin parempi elämä. Sä et taaskaan ottaisi köyhyyttä sitten ilmeisesti tässä. Se on tietysti määritelmäkysymys, mutta se on ihan totta, että se on palan uudesta ja ajatella, että se on niin kuin moraalisempaa ja eettisempää käyttäytymistä, että ei esimerkiksi kuluta liian paljon ja tavallaan se, mitä liitetään rikkauteen ja tähän kulutushysteriaan, niin sitä on alettu kyseenalaistaa juuri tämä ympäristökatastrofin vuoksi. Niin, että silloin tavallaan että ne ei ole niin vaan se yksilön elämän kannalta ne edut, vaan sitten silloin hyvä vaikutus yhteiskuntaan. Mm. Tavallaan, ettei tarvitse sitten koko ajan sitä kasvua etsiä ja talouskasvua tai muuta. No joo, tässä oli. Joo, ehkä tuo, jos tähän viimeiseen tarttuin, tämmöinen luostarielämähän on sellainen tosi jo aika tavalla puistuva, mutta tapa, jolla mennään semmoiseen kohtalaiseen köyhyyteen. Mutta ihmiskuntahan on sillä tavalla kehittynyt, että nyt niin kuin ihmiset ei enää halua lapsia, niin paljon lapsien syntyvyys on vähentynyt, mutta aikaisemmin oli niin, että ne, joilla oli ruokaa, niin ne kansat kasvoi, ja ne, joilla ei ollut, niin ne väheni. Ja maailman väki oli äärimmäisen pieni, koska nälkä oli joka paikassa, että ihmiset oli vähän samanlaisia kuin eläimet, joiden ajatus on koko ajan etsiä ruokaa. Että se tilannehan on niin kuin toinen. Nyt on teknologia sellainen, että sitä ruokaa syntyy. Että tämähän on niin kuin väistyvä ongelma. Että se on tämmöinen väistyvään ongelmaan tässä omassa kirjassa. Mutta tietyllä tavalla tämä tämmöinen niin kuin elämän monipuolisuus, joka liittyy köyhyyteen, on se kasvava ilmiö. Nythän on ollut hirveän paljon uusia kansainvälisiä tutkimuksia siitä, miten tuota köyhyys tuloerot on kasvaneet ja kuinka paljon on tullut lisää köyhiä. Ja tämä esimerkiksi OECD-tutkimus, joka jopa Helsingin Sanomissakin hieman referoitiin sitä ja pantiin oikein otsikkoon. Sen otsikkohan oli ihan päinvastainen, kun mitä sä toit esille, Heikki, tässä, että siinähän tuotiin esille se, että jos on köyhiä ihmisiä paljon, niin silloin jää niin kuin, ihmisiä pääsemättä hyvään asemaan, vaikka ne on lahjakkaita, kun ne on niiden lähtötilanne on niin köyhä, että ne ei pääse eteenpäin. Että sen takiahan tämä tuloerojen suuruus niin kuin vähentää niin kuin taloudellista kasvua, kun tällaista tapahtuu siinä ilmiössä. Et se on ihan päinvastoin, kun sä olet esille, että rikkaiden kakarat kyllä saa hyvän koulutuksen ja niillä annetaan mahdollisuuksia, mutta köyhille ei anneta. Ja tämä tuota, ilmiö hän on tietysti sikäli tosi vaarallinen, että se Piketin tutkimus, joka on ehkä uusin tällainen aika tavalla varsin vähän kritiikkiä saanut juttu, joka kertoo siitä, että maailmankehitys on sellainen, että vaan rikkaat rikastuu ja keskituloiset alkaa köyhtyä ja on niin kuin tulohaitari on entistä suurempi ja yhteiskunta on sitten hyvin, hyvin eriarvoinen ja se Yhdysvaltojen eriarvoinen yhdyskunta, niin se rikollisuus ja turvattomuus, joka siellä on, niin se liittyy hyvin paljon tähän eriarvoisuuteen. Ja nyt se, että meillä on porvaripuolueiden valta täällä Euroopassa, joka johtaa siihen, että ei veroteta kunnolla rikkaita, vaan rikkaat
kaikilla konstilla pystyy verot välttämään. Se johtaa niin kuin siihen, että mekin ollaan siirtymässä Suomessa muutamassa vuosikymmenessä samanlaiseen turvattomaan yhteiskuntaan kuin Yhdysvallat. Onko kommentoida? Niin, siis Yhdysvallat on kiinnostava esimerkki siitä, että siis nyt allekirjoitan monet tuosta asiassa, mutta se perittiin vähän niin kuin kommenttia punkkiin suoraksi, että rikollisuus on vähentynyt dramaattisesti Yhdysvalloissa. Se on vähentynyt kaikkialla maailmassa ja sitä, siihen oikeastaan kriminologit ei tiedä syytä siihen, että minkä takia rikollisuus on vähentynyt. Onko niin, että esimerkiksi tavaran arvo on niin kuin tavallaan pienentynyt? Ihmistä on vaan, mikä siinä on, mutta joka tapauksessa rikollisuus on vähentynyt. Mutta tämä tuloerojen yhteys hyvinvointi, niin se on kyllä aika hyvin osoitettu. Että jos on suuret tuloerot, niin on käy juuri näin, että ei tämmöistä lahjakkuuspotentiaalia voida realisoida ja se ottaa sitten hitaampaa talouskasvua. Aikaisemmin uskottiin, että on olemassa tämmöinen oli sen ajan tämmöinen tunnettu kirja The Big Trade-off, että on tämmöinen niin kuin vaihtokauppa, että valitaanko tasa-arvo vai valitaanko tehokkuus. Silloin uskottiin pitkään, että ne on todella niin kuin toisilleen vastakkaisia asioita, mutta nyt tuntuu siltä, että taloustieteilijät on ruvennut yhä enemmän ajattelemaan, että tasa-arvo ja tehokkuus ei ole toisilleen vastakkaisia asioita, vaan ne voi kulkea käsi kädessä. Joo, voisin kysyä seuraavaksi Heikiltä, oli kiinnostavassa. Minulla oli siihen liittyvä. Niin, että rikollisuus on vähentynyt. Ja se tarkoittaa perinteellistä rikollisuutta. Että nyt miljardäärit tekevät ne rikokset. Ja miljardääriä on vähemmän kuin niitä köyhiä, jotka ennen varasti vaatekappale tai läi ruokakaupassa. Onko se näin? Voisi kysyä, että onko suuret rikot ryöstää pankki vai perheessä? Onko talousrikoksetkin vähentynyt vai ainoastaan tästä tarkoitusrikokset? Voi olla tarkempaa tietoa tästä. Mm-hmm. Niin. Tai veronkierto tai niin. Joku tämän tyyppinen. Niin. Rikkaiden rikokset on lisästy, mutta köyhien rikokset on vähentynyt. Heikki, voisitko kerrota tästä kirjoituskilpailuaineistosta ja vähän vaatimattomasti sanoa, että erilaisia strategioita sieltä ei löydy. Voisitko vähän valottaa ja suhteessa tähän, niin tähän nelikenttään, mikä se on. Että itse joskus niin kaupungin työttömyydestä 90-luvulla tutkimusta ja välillä tuntuu, että ajat ovat aika paljon muuttuneet niistä. Siinä vaiheessa, kun mä kerroin, missä mä teen tutkimusta, niin että mitä sä tutkit, että kuinka paljon käyttää kännykkää. Ja tästä voisi ehkä ottaa yhden tarttumapinnan siihen, että digitaaliteknologian tulohan nyt on lisännyt jollakin tavalla muuttanut niitä kulutustarpeita ja mikä koetaan tarpeet, mikä on esimerkiksi lapsiperheessä lapsille välttämätöntä, jotta ne tulisi syrjityksi. Heijätti, kun sä tiedän sitä kirjoituskilpailua, aina sitä tämmöisiä juttuja. Toisaalta, jos ajatellaan sitä toista päätä ehkä niin köyhen tämmöisiä äärimmäisiä ilmiöitä, joissa niin keinot on ollut vähissä. Kaikkialla näkyy ainakin minun mielestä huomattavasti entistä enempi Pasilan asemalla. Joka kerta sinne menee joku päivä ja vasta penttiä. Jopa ennen kauppakeskus Hansassa Turussa on vasta tämä sama ilmiö sisällä. Siinä ei ollut oikeastaan näitä niin kuin lapsiperheet. Siinä on tuo Mia Hakovirta, yksi toinen kollega, tehnyt tämmöisestä niin kuin poikittaisaineistosta lasten köyhyyskokemuksista. Mutta tässä meidän jutussa, niin se mitä sieltä tuli muun muassa, vähän yllättäviäkin, että keski-ikäiset naiset, niin he oli selviytynyt sillä, että oli päässyt tämmöisistä suurteista aviomiehistä eroon, niin elämäntä oli parantunut. Ja sitten se, mikä ihmisillä oli myös tärkeää, oli se, että nämä useimmat kirjoittajat oli naisia, niin se, että lapset sai asiansa kuntoon, niin se tavallaan, siinä näki, että miten tärkeä se on niin kuin aikuisten lasten ja vanhempien välinen yhteys edelleen. Ja
että tämmöiset sosiaaliset suhteet, että se, kun mä lähdin hakemaan sit sieltä niin kuin tavallaan sitä, mikä tulee tästä yleisestä puheesta, että kun köyhät menee töihin tai miten ne pärjää työmarkkinoilla, että se ratkaisee se selviytymisen. Sitten työmarkkinapuhetta oli loppujen aika vähän, että paljon enemmän oli just tästä niin kuin sosiaalisiin suhteisiin liittyvää puhetta. Onko siellä kouluissa tai vai just se aineisto, ketä kaikki, että olit siinäkin kanssa, niin kuin, että oliko siellä ollenkaan, niin kuin, siis ketään paperit on jotain ulkomaalaista? Ei, ne on vaan ne, jotka oli osallistunut siihen alkuperäiseen kirjoitukseen, kirjoituskilpailuun, että ei siinä ollut sitten, kyllä se tietysti on myös jollakin tavalla karsiva, että se niin kuin tämmöistä äärimmäisestä köyhyydestä, niin sitten on kyllä, siinä sitten lähinnä tarvittaisiin tämmöisiä etnografisia tutkimusmenetelmiä, joissa tutkija menee sitten tutkimuskentälle ja tutustuu ihmisiin ja sovii kontakteja ja näin. Sami kysyi vielä sellaisen, että se liittyy vähän samaan kuin Sami, kun se tiivissä varmaan kysyi siitä suhteesta köyhyydestä. Niin Aki sanoi, että se ei varma oman puheensa aikana, Heikki oli jo tullut silloin, ei ole varma siitä, että niin, voiko sellaista käsitettä käyttää tai analyysimallia käyttää siihen aineistoon, mitä nälkävuosina oli. Mä en osaa nyt ajatella sitä ketjua loppuun asti, että mitä Heikki sanoi siitä, että olisiko se ollut niin suhteen köyhyys, käsite tai analyysiaparaatti, niin käyttökelpoinen nälkävuosien aikana. Vai vaatiinko se jo kaupunkiin? Tässä köyhyys on maatalous. Ja suussa missä ei ole, kun ollaan täysin rahatalouden ulkopuolella. Niin, se ehkä tarkoittaa enemmän sitä suhteellista köyhyyttä, että voi osallistua vallitsevaan elämäntapaan. Vallitseva elämäntapa oli tämä niin kuin maanviljely. Suhteellista köyhyyttä ehkä on ollut sit se, että on ollut jossakin ihan niin kuin, onko ne sitten päivätyömiehiä vai kiertolaisia vai mitä. Siis sellaisia, jotka tekee niin kuin todella hyviä keikkoja, ei tavallaan pääse kiinni edes siihen maatalouselinkeinoon. Tai ei ole mitään pysyvää elinkeinoa. Mutta tietysti se nälkävuoden tilanne, niin sehän oli tämmöinen, niin kuin, missä tuli todeksi tämä köyhyyden hierarkia, että totta kai se absoluuttinen köyhyys on niin se ensisijainen ja iso asia. Ja musta se hyvin kuvasi tuossa esitelmässä ja sitten siinä kirjassakin, että se koskettiin jollakin tavalla kaikkia. Se oli tämmöinen massiivinen katastrofi. Ja todella sitten se oli kiinnostavaa lukea ja jostain muualtakin lukenut sitten näitä, että miten sitä pyrittiin niin kuin helpottamaan. Mä kysyisin ihan semmoisena detaljina, että mitä se merkitsee, kun nyt tiedetään, että maailman nälkä on puolittunut. Mistä se tiedetään? Mitä on tapahtunut? Sitten jostakin luin ihan eilen, että joka kuudes sekunti kuolee nälkään lapsi. En tiedä, oliko se todellista tietoa, mutta painettua sanaa. Minusta se on kauhean vaarallisen tuntuinen puhe se puolittuminen. Ja mitä se merkkaa meille, jolloin on kuitenkin suurempi vastuu siitä tasa-arvosta ja oikeudenmukaisuudesta. Niin ehkä meidän on helppo sitten, kun luetaan tuollainen uutinen niin. Että niin kun me ollaan tehty oma osa, me ollaan puolitettu se. No ei se maailma ole, ei siltä osin, mutta tähän keskusteluun ei mahtaisi tätäkään keskeyttää, mikä oli tästä meidän suunnolosuhteista. Niin, lähinnä siinä on tavallaan se juttu, että tämä koko tämä yleinen ongelma, joka sisältyy keskiarvoihin. Et silloin kun me katsotaan keskiarvoja, niin me katsotaan keskimääräistä kehitystä. Ja voi olla niin, että jossakin menee tosi hyvin ja toisaalla niin tosi huonosti ja keskiarvo näyttää, että se on ihan ok. Ja tässähän on kysymys tästä köyhyyden puolittumisesta tai nälän puolittumisesta juuri tästä. Et on kaksi maata, jotka on edistynyt ihan jättiläisharppauksen viimeisen 20 vuoden aikana. Intia ja Kiina. Et siellä on tapahtunut todella nopeasti talouskehitystä ja ihmisten tulot on noussut. Se on tuonut mukana omia ongelmia. Mutta tällä mittarilla, tällä absoluuttisen köyhyyden mittarilla, niin ne on ottanut ihan jättiläisharppauksia. Ja se näkyy sitten tässä, kun katsotaan koko maapallo, koska siellä on niin iso väestömäärä. Se näkyy, että se nostaa tämän, että ollaan menty rajusti eteenpäin. Sitten
Saharan eteläpuolista Afrikkaa, niin, niin siellä ei ole juurikaan kehitystä tapahtunut. Jonkin verran joissakin maissa myönteistä kehitystä, mutta aika lailla enemmän on niin pysty paikallaan. Tuosta kehityksestä meidän kumarista on Kiinan joku vuosi, sen dokumentin kattelin. Kun animoitu siinä oli mainittu just Kiina, täällä kyse oli köyhyyteen liittyvä dokumentti muistakseen, niin eikö se nyt maanviljelijä köyhä, joka on muuttanut kaupunki Kiinalle, päässyt terästehtaaseen, että jättänyt se perinteisen yhteydestä tullut terästehtaaseen, on vähän laustunut. Niin siinä esitettiin kysymys, että jos me pääsisimme sinne niin kuin katsomaan tai asettumaan sen ihmisen asemaan, että vastaisiko se meidän käsitystä vaurastumisesta ne hänen nykyiset elinolosuhteensa. Tokihan saa palkkaa varmaan paremmin kuin mitään. Se on sitten taas ihan oma kysymys, että on joku koettu hyvinvointi. Tässä oli vähän reilu vuosi sitten, niin tuli tämmöinen Kiinan valtiollisen uutistoimiston joku työntekijä sitten yliopiston keskushallinnon kautta kysymään sitä, kun on tehty tämmöisiä onnellisuustutkimuksia. Kiinan valtiollista tiedotustoimistoa kiinnosti se, että minkä takia Kiinassa onnellisuus ei ole lisääntynyt, vaikka talous kasvaa uimasti. Ja varmaan se liittyy juuri tähän, mistä sä kerroit, että ihmisillä on enemmän rahaa, mutta elämä ei keskimäärin ole varmaan hirmu paljon parantunut. Mä luin eilen lehdestä tämän Kiinan ja Intian ja sitten joko samasta tai lähiaikoina, niin että Kiina ainakin nosti itse tämän köyhyyden pois. Ja sitten toinen näkökulma on tämä, että miten paljon sitä kehitysapua nyt sitten täytyy jatkuvasti maksaa. Mutta ei Kiinaa mene mitään. Se onkin juuri tavallaan esimerkki siitä, että no ottaa kehitysapu mitään, Kiina on kuitenkin hyvin pienellä avulla niin noussut noin voimakkaasti eteenpäin. Ja sitten ne maat, joihin sitä on annettu paljon, niin ne ei ole sitten juurikaan mennyt eteenpäin. Paljonko niistä maista, joihin oikeastaan annetaan virtaa sitä rahaa meille tai länsimaihin? Kyllä se tietysti, mutta se on tavallaan eri kysymys, että totta kai ne niin yksityiset tulonsiirto on paljon tärkeämpi kuin se kehitysapu. Koko summana niin kehitysapu ei ole murto-osa siitä, että kuinka paljon tulee pääomasiirtoja sitten muista maista näihin köyhiin maihin. Eli lähinnä sitten muualle. Vahvoissa lainausmerkeissä niin kuin elintasopakolaisina muuttaneet ihmiset niin kuin lähettää sitten takaisinpäin. Niin, se on niin siis tavallaan toisinpäin, että sieltä, jos me annetaan jonnekin maahan kehitysapua ja sitten siellä, kun jotain teollisuutta tai muuta vaurautta syntyy, niin se vauraus virtaa. Kyllä, ei siinä kovin paljon tule veroina takaisin eikä muutenkaan. Sano vaan. Joo, minulla oli ihan yleinen kysymys liittyen tuohon suhteelliseen köyhyyteen. Miten kun sanot, että EU:ssa se on määritelty, jos se on 60% sitten mediaanitulosta, niin miten esimerkiksi just Jenkeissä tai Kiinassa, onko siitä mitään eroa vai onko se niin kuin yleensä aika samantyyppinen? No kyllä se, siis se on aika suoraan yhteydessä niin kuin eriarvoisuuteen tulonjaossa. Mm. Että kyllä ne on niin kuin 2-3-kertaiset niin kuin köyhyysluvut sitten näissä maissa verrattuna vaikka Pohjoismaihin. Se on siis selvä ero. Niin, mutta onko se niin kuin myös esimerkiksi Jenkeissä, niin määritelläänkö se suhteellinen köyhyysraja silleen, että se on 60%? Kyllä, joo. No siis Jenkeissä tavallaan siellä on semmoinen niin kuin absoluuttinen köyhyysraja, joka on perusteena muun muassa sille, että pääsee tämmöiseen ruoka-avustusohjelmaan. Ja siellä köyhyysmittari on tavallaan se, että kuinka paljon ihmisiä on ruoka-avustusohjelmassa, joka on sitten tavallaan niin oma storinsa. Tutkijat käyttää suhteellista köyhyyttä sielläkin ja käytetään Kiinassakin. Et yleensä kysymys on siitä, että onko saatavilla tällaista suhteellisen luotettavaa tietoa ihmisten tuloista, että voidaan laskea ja arvioida sitä suhteellisesti toisen tasolla. Tuhokin tässä. Tosi sellaisen teeman keskustelun, joka itse asiassa tässä on ollut, mutta ajattelin, että se voisi artikuloida vielä, joka liittyy
siihen, että miten köyhyys ja nälkä on pelottavaa, ja sitten, että miten siihen liittyy kysymys vastuusta. Eli miten niin kuin köyhän ja köyhyyden pelottavuus, köyhän ihmisen pelottavuus ja miten se liittyy vastuusta. Kun me nähdään köyhiä keskustelua, kun me nähdään kauppakeskus ihmisiä, jotka kerää pulloja, niin siinä on niin kuin kahdenlaista pelkoa, mikä siinä välittömästi tulee. Yksi on se, että pelko siitä, että meidän systeemi ei toimi. Että voi hyvä tavata, että onko niin, että jonkun on pakko tehdä noin. Toinen, joka menee niin, että se ihminen itse on vähän pelottava. Siis sen keskiluokkainen reaktio kerjäläiseen, keskiluokkainen reaktio siihen, joka kerää pulloja, on se, että se ihminen, joka on noin köyhä, on jollain tavalla, se kuin sairas, siinä on jotain niin kuin pelottavaa ja se niin kuin tarttuu. Ja nämä kaksi pelkoa tulee samaan aikaan. Ja mun käsittääkseni nämä liittyvät osittain kysymykseen vastuusta. Että köyhyyteen suhtaudutaan vähän eri tavalla silloin, jos ajatellaan, että ihminen on niin kuin siinä tilassa, että sitä voidaan holhota. Ja on niin kuin oikeutettua se, että se on jossain myös parasiitti. Niin kuin pieni lapsi on parasiitti. Että se ilman muuta pidetään siitä huolta ja se ei ajatella, että se tekee sen saman taas. Mutta se rajankäynti on vaikeaa. Ja sitten niin kuin tässä pelottavassa köyhässä on joku sellainen, että siinä aletaan miettiä, että pitäisikö meidän pitää siitä huolta vai onko se syyllinen. Että onko se jotain, josta tarttuu jotain meihin. Ja minusta itse asiassa hyvin kiinnostava tuossa Aki Ollikaisen kirjassa se, että kun siinä on niinku tilanne, jossa ei oikeastaan voida syyttää ketään siitä köyhyydestä, niin silti sä hienosti tuot siinä kirjassa sen, että miten ne on aina niinku myös kuitenkin vaarallisia nämä niinku ihmiset, ja niiden vaarallisuus menee jollain sellaisella tasolla, joka ei ole niinku rationaalista, vaan se on niin, että nuori mies, siinä on tämä Ruudin-niminen hahmo, joka niinku tavallaan vaikka ei sillä ole mitään mahdollisuuksia pitää itsestään huolta, niin se kuitenkin koko ajan ajatellaan, että sä voisit pitää itsestäsi huolta. Plus, sä oot potentiaalinen varas. No, mutta sitten kun on tämä niin kuin Marja, äiti, jolla on pieni lapsi, joka se on, niin kuin on selvää, että okei, tämä nyt on niin kuin absoluuttisen köyhä, tätä pitää huolta, niin myös se on niin kuin se ei ole varas niinkään, vaan se potentiaalinen huora. Se on joku, niin kuin, joka potentiaalisesti koko ajan niin kuin rikkoo sen järjestyksen. Ja se on niin kuin hyvin pelottava hahmo siinä niin kuin onnettomuudessaan. Ja tämä on minusta kiinnostavaa. Tämä on itse asiassa, jos ajattelen yhteiskuntapoliittista keskustelua laajemmin nykyään, niin tämä niin kuin pelon ja vastuun teemojen jotenkin kietoutuminen toisiinsa on sellainen, joka paljon ohjaa sitä keskustelua. Vaki kommentoida varallisia köyhiä. Niin, kyllähän nämä, varsinkin kun ne tulee jollain tapaa ulkopuolelta, niin on niin kuin vähän vieraita ja pelottavia sitten. Ja ehkä mutta esimerkiksi tätä päivää ajattelee, että meille tulee näitä romaanikirjalaisia, ne rupeaa vaikuttamaan just vieraalta, koska koetaan, että ne tulee ulkopuolelta. Ja ne on perustaa jotain niin vierasta ja ollaan ehditty just tottua, että Suomessa ei ole köyhiä, vaan meidän järjestää siis kirjalaisia, vaan meidän järjestelmä pitää huolen. Siitä yhtäkkiä huomata, että se järjestelmä ei toimikaan enää. Niitä ilmeen. Ja siis kyllähän näitä roskiksisia, tonkivia, niin ihan kotoisia ihmisiäkin on. Ja nekin tavallaan muuttuu vieraiksi. Ne on jollain tavalla sitten järjestelmä ulkopuolella, mitä niin me ollaan totuttu. Ja vielä yksi lyhyt kommentti tästä. Tämä kansainvälinen puoli on tässä myös tärkeä. Myöskin kyllä Etelä-Amerikassa tulos on kehittynyt varsin kivasti, että kautta maailman Etelä-Aasiassa ja monella muullekin alueella, että tietyllä tavalla tämä todella on niin, että tämä tämmöinen absoluuttinen köyhyys vähenee voimakkaammin. Osittain se liittyy syntyvyyden säännöstelyyn. Mutta tietyllä tavalla esimerkiksi tästä kehitysavusta, niin useimmissa tilanteissa aluksi niin kun mentiin antamaan suoraan niin kun rahaa ruokaa tai antamaan ruokaa. Mut sitä ei enää tehdä, vaan nykyisin kehitysapu on pääosin sellaista, että koitetaan antaa ihmisille mahdollisuus kehittää niiden ammatti, jolla ne sitten tienaa sitä ruokaa. Mut se tilanne on niin kun parantunut siellä niin paljon, että tämä kehitysapukin on voinut muuttua. Viimeiset kommentit puhujille. Niin, kehitysavusta, niin kyllä tämä humanitaarinen apu on edelleen olemassa. Kysyntä on edelleen olemassa. Että on tietysti kaunis ajatus, että kalan sijaan annetaan onkin, mutta
siinä on vielä aika paljon tekemistä tuossa kehitysavussa, että se voi kehittää tuolla suuntaan menee. Joo, ja sitä onkin voi vielä kehittää astronomia, jos se on aloja siinä lähellä.